tääkin justiinsa. Mennäänkö muuten taas Risoniin? Risoniin tai summitissa on paljon militaria. Mennään Risoniin. Äsken mä en sano niinku mitään. Sulla oli joku 6 killia kai. Mulla oli 0. Mennäänkö me torneihin vai otetaanko me heloa vai? Mä otan heloa. Soldier incoming. Clear to engage all targets. Back it off. Oh, täällä on äijä, joo, mä tuun. Noni. Ei tullu mulle tietenkään killiä siitä, mutta... Siinä sä äijä on. Ah, joo. Mä tuun hoitella. Target down! No, aivan. Täällä on. Tässä on äijä, tossa on äijä. Okei, no mulla ei oo niin hyvää asetta. Se tulee tähän. Joo. Se tulee nyt ylös, se lähti liikkuun, niin mä taitoin tääkin. Se odotan vaan siinä. No. Joo. Jos. Ja tuolla menee kans. Se on eri tiimi kuin punaisilla taloilla. Tänen. Get to the safe zone! Tässä on ihan hyvä notkelma. Tarvitsä? Oi oi, mut napautettiin kerrasta, mitä vittuu. Väittään. Nyt on kuva takana, eli tonne rinteeseen. Jop, näkyy tossa vieressä. Joo, mut sieltä tulee toinen tiimi ihan sata varmasti tuolta. Hetkone. Ei oo, ei oo, sorry. Kolme ne äijä. Okei. Vittu, se napautti mut taas kerrasta. Sä oot se mahteessa, tietenkään. Fuck. Oot, mä katoin huijaksen. Okei, mä oon vielä kullakin, mitä edettiin. Tappoi. Hyvä. Gas is closing. Get to the new safe zone. Joo, ota se sama meistä, eiku. Gas is closing in. Oi oi, prime spot niin sanotusti. Kestää vielä maski. Missä vitussa ne on? Niitä tappaa toisensa. Oi! Uhuh.